Kato. Tuu vähän tänne mun taakse, jotta siitä niin hän pääsee eteenpäin siitä. Silloin just nahkanvaihto menossa luulisin. Hei kaunokainen! Onko se tyttö vai poika? En tiedä, mutta... Tyttö! Varo, että et jää siitä autojen alle. Kannattaa pysyä vaan tällä puolella. Onneksi tässä... Oh, se liikkuu. Mm. Onneksi tässä ei ainakaan ole autoja. Ei, onneksi täällä ei ole autoja. Haluatko se mennä veteen? Kyllä mä luulen, että älä sinne mene, kun siellä on niitä autoja. Estää sitä menemässä sinne. Joo. Kannattaa mennä tuohon toiseen suuntaan, kun täällä on noita hemmetin autoilijoita. Se on oikea suunta. Hyvä, hyvä. Hei hei, mukavaa kesää!